Täällä taas ja tällä kertaa mä haluaisin kertoa teille hauskan tarinan siitä, miten kaikilla mun sukulaisilla on mua kohtaan lähestymiskielto. Sellainen video tällä kertaa, jos tykkäsit, niin laita niitä peukkuja ylös ja tilaa mun kanava. Tilaa kanava, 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 tilaa kanava. Muistakaa myös tykätä videosta, tilata mun kanava. Laittakaa peukut ylös, jos tykkäsitte. Muistakaa tilaa kanava ja tykätkää tästä videosta, jos te haluatte Olen nyt jo lisää. turpa kiinni. Mutta tosiaan, jos piditte tästä videosta, Liiskatkaa sitä like-nappulaa. Jättäkää kommentti ja tilaa mun kanava turpakin. Eipä tässä muuta. Kommentoikaa Heittäkäähän peukkoja. ja kanavatilaukseen. Terveisin Suomi YouTube. Olen sell-out. Jei! Uusupakkaa tää kanava. Kiitos katsoit, jos tykkäsit. Kaikki tekee aina semmosia videoita, että ne vaan lässyttää paskaa kameralle. nerokasta. Miksi et kiroile sun videoissa? Tää on ihan totta. Mä en kiroile videoissa. Vittu. Kanava, tilaa